This report details the symptoms that appear when the bacterium that grows inside E. series infects a human. Be sure to read this document thoroughly before dealing with E. series amphibious assets, hereafter referred to as mold. Initial infection. The mold ingests nutrients from the subject's body to propagate itself and slowly takes over cells within the body. As a side effect of this, the infected subject gains remarkable regenerative abilities. During experiments, we removed arms and legs from test subjects and found that they were able to co-opt the amputated limbs in a matter of minutes. Mid-stage infection. Once the mold reaches brain, the subject's thoughts become in tune with those of an E-series asset. The subjects just hear things and experience hallucinations, and soon comes under complete control of the E-series asset. If this state continues, the host will lose all sense of ego. Complete infection. After every cell in the body has been taken over by the mold, the subject begins to lose their human form. Physical mutations differ from case to case, but all result in him or her acquiring incredible physical strength. Obtaining a subject at this stage would be extremely difficult. Joo. Five minutes after no, the vomiting. Neurotoxin E-series dosage test. 10 minutes after dose death. 12 minutes after cell calcification. Näin koska vielä toho. Palaan kunnote. Oh no! This project was instigated in 2001 of several concepts for the company's NextBus, Next Generation Experiment Battle Superiority Initiative, working with technical assistants from HCF to develop a bioweapon for neutralizing combatants en masse with minimal direct contact. NextBus was later folded and its all assets diverted to this project. What makes this project extremely different from conventional weapons is its ability to turn enemy combatants into allies, converting hostile elements into willing servants. Since this effectively eliminates the cost of not only POV handling but also combat itself, it's no wonder we had the blank and even blank organization jumping at the bit to get on board. The project will never have existed were it not for the discovering blank of blank, the remarkably progressed Vicariant evolution fungus that we commonly term the mutamyset. What the fuck? Muta. Se on nopea lyhenne muta. The fabrication method for each bioweapon was to introduce the muta genome to pre-stage 4 of human embryo and perform cultivation in a controlled environment over a period of 38 to 40 weeks. The resultant organisms were revealed to as candidate specimens and grade based on usability, from impractical and faulty. Series A through D to the perfected E-series. A common appearance was selected for the bioweapons, that of a roughly 10-year-old girl, to ensure ease blending in with an urban refugee populations. First E-series specimen Evelyn has proven capable of secreting the muta blank from her tissue as well, at will. It is also of note that Evelyn's muta imposes of a profound control over body and mind when introduced into a host organism. We still have a lot to learn about the mechanisms by which Evelyn achieves and maintains this control, but the working theory is that the vector is similar to the auto-inducer pheromones used for the quorum sensing in vittu mitä sanoja, Jesus Christ, pseudomonas bakteria. Evelyn's control is exerted in a series of discrete stages, the words of which is hallucination. Almost immediately after infection, the subject begins to see images of Evelyn, though she is not in fact there, and he even hears her voice, which is inaudible to anyone else. Auditions with infected subjects throughout the stages of infection reveal that at first, the phantom Evelyn appears to be a normal young girl, sometimes desiring companionship or assistance. As time progresses, she begins to making more and more extreme demands, including self-mutilation and attacks on other people. The psychological shock this induces helps to break down the mind's natural barriers to Evelyn's brainwashing effect, and by the
time, mental control is achieved, the muta infection has progressed throughout the body's cells, so the body blah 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 blah. Nice. Okay. Tuli sää. Evelyn's functions also include the ability to form organisms from mycelia, the fungal filaments. The term organism is loosely, used loosely here, strictly speaking, they are superorganisms formed of countless What's important though is that they exhibit a strong survival instinct and will defend themselves ferociously with the slightest provocation. Their fungal toughness and remarkable strength give them significant battlefield potential. The researchers have been calling this superorganism the molded, made of mold, and also molded as in shaped. The name has certain aliens to it. For the treatment of accidental infections, performing plankton samples of Evelyn's body tissue produces a unique fungicidal serum. Administering the serum to an infected subject will cause the mycelia to calcify, but if the subject cells are already largely invaded, the serum will be fatal. Since the treatment window is so small, the serum's primary use is therefore the disposal of infected subjects rather than a cure. In exploring the serum's potential, we found that subjecting it to plank would enhance its effects to extreme potential, becoming compound we now call EX which plank in even tiny amounts. What's been interesting to observe Evelyn's behavior is her obsession with the concept of family. In experiments, we found multiple occasions that infected subjects that were compelled to act as her mother or father, treating her as if she were really their daughter. Why did she settle upon family as the theme for her mental control? This is just speculation, but could it be that she instinctively understands the family unit is a better suited to a blending into social crews than a lone girl. On the other hand, well, sentinel sort might suggest that she is making up for a perceived lack of love in her guaranteed upbringing, a parent's love. Yeah. Löytyykö vielä tarinoita? Ei taida löytyy. Kannatti ottaa mukaan. Mitäs tässä lukee? Ah, shit. Destroys the cells of any subject based on the E-series POV model. Use only for disposal of E-series assets. The toxin must be first stimulated before use. Do this by placing a sample of E-series cells into the neurotoxin container. Nice. Okei, okay, yes, tässä on safe room vielä. Kiitos. Flame roundeja, niitä tarvii kohta, koska tää peli on ihan kohta läpi. Homma tarvin ainakin mukaan. Sitten mä haluan varmaan kaikki mahdolliset toi. Enhance ammo. Tää noi pois kokonaan tosta. Mun kudit tuolla. Noin. Haluun. Missä mun peruspistolin kudit on? En löydy. Näitä mä en tarvinnut vitun. Näitä mun mielestä vielä. Tuleeko tässä vielä pieni pätkä, koska tota... Mun mielestä niitä ihme fat moldeja tulee vielä, mutta no... Lol. Grenade launcherin mukaan kanssa. Miksi sitä pystyy niinku... ...ekuippaa tästä suoraan? Pystyy vaan inspektaa, miksi sitä pystyy ekuippaa? Fucking shit. Onks mun täällä noita... On tossa tollanen.
Tollanen. Mitäs muuta? Mikä näitä mitä tehdä? Lisää vahvoja hiilejä. Noin, tallennetaan. Mun mielestä tulee ihan kohta se vitun final bossi. Niin mä toivon, että se tulee. Tonne ei pääse. Onks täällä mitään erikoista? Mitä ottaa? Luuttia? Täällä. Oha täällä. Remote-pommi. Gameploidi. No. Tuliks tässä vielä vihollisia ennen sitä vitun... Ei vittu, tässä on jo tämä. Voi perse, okei. Okay. Mä käyn hakemaan mun loput remote-pommit vielä. Shit! Unoin kokonaan, että tässä on vielä. Tuleeko tässä vielä sitten iten boksi ennen sitä bossia? Mä en muista. Aset tänne. No, nyt ainakin tavaraa. Toi tonne. Tuntakaan välttämättä tarvi. No. Varmuuden vuoksi. Niin ei tästä tule vihollisia, joo. Vai tuleeko? Mä en muista. Bitch laulaa täällä. Joo. Ei tule tässä vihollisia, voi vittu. Joo, nyt mä muistan. Ai. Mitä vittua? Mikä on niin funny? Oi, fuck. Oi. Pois tieltä. Tää mennä. Nyt mennä eikä meinata. Vittu toi satuttaa noita tehty loikka. Ei vaikka te toisen hiirivahingossa, ei. Nyt lävii kaikki käsi. Iso kiitos lahjoittaneelle, no vittu, haulikukku teistä. Ei vittu taas. Ja vittu mun tieltä. Niin sä elät vielä, mitä vittua? Vielä. Miksi mulla on niitä ihmeitä?
Isoja poikia tuli. Ei vittu, tästä tulee muuten just sellainen shit. Ja taas just agrota. Jep. Juokse Ethan, hiila Ethan. Ne, ei mitään. Tuo ei pysty hiilaamaan. Stunlock combo. Continue. Okei, okay, nytten. Mikähän on mun masterplani tähän näin? Voisin säästää näitä vitun granaatin vitun okei, näin. Tulta tänne vitun pässit. Ei väärä suunta, shit. Ei mun pitänyt räjäyttää, perkele. Mitä? Ah, hello. Mitä vittua? Kusetusta. Tulee taas läpi kaikki. Oh shit. Pääsinkö tästä vaan ylös? Mitä? Pitäis mun oikeesti tappaa nämä vitun runkkarit täällä? Vittu kun tässä stunlockkaa, mä pystyn liikkumaan. Saatana. Burner fueli, vittu ku... Okei, yks down. Aha, osu taas nätisti sieltä vitu seinän läpi. Joo. Mitä? Mä oon seinän tuokono! Tuota Ethan liikkuu ku tankki. Kaikki kurit menee tähän näin. Vittu seinän läpi, toi on fucking bullshit. Kaikki vitun ammo meni siihen. Toivottavasti sitä ammoa saa sit kans ennen sitä vitun vitaa bossia, koska mun toi vittu kutee ollenkaan. Ei tehä kans tälleen näyt peliä olunnu. Periaatteessa mulla on käyty EQN vaikka.
Kai tässä tulee joku itemä rumi vielä. Ehkä tonkin fightin voi mennä ilman, että tapat niitä, mutta onkin mä koetin, mutta mä hetin siihen alas. Kartta tässä vaiheessa, vittu jatkuuks tää muka vielä? Voi perkele. Niin se ei tuli, mutta itemboksia. Täällä taas. En mä kuulen. Muuten käydään vittu äsken. Hups. Ehkä tehdä tällasen tempun. Ei tässä muuten ole. Vai onko tässä mukaan boksi vielä? Ei tässä pitäisi olla, eli tänne tuotu. Koska... Mietin tota vaan sitä just, että tarvisi niinku kuteja ja kaikkea, niin koska se Final Fight tulee ihan vittu kohta. Se lockpick. Hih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 
And then maybe you'll play nicely. I'm not playing. No! Get that away from me! Leave me to die! It's up to me. Oho, mulle ei kutee se vitun vika fightti. Voi pojat. Kai se antaa jotain sit siellä areenalla. What the fuck? On ollut mangumi niinku vitusti, mutta... Yksi hiili. Niinkö mukaan saa vittu mitään, voi paska.
Ja se pikku paska on. No. No, jos ei muu auta. Katsotaan, miten tää menee. Oliko mulla vaan yksi kuti? Yksi hiili. Ja. Moi pojat. Sun on teppuma. Au. Noin, GG. Melkein GG siis. Saanko vaan hiilattua? Eat ass, Evelyn. Fucking ime paska. Nää. GG. Aika hyvin meni, kun se eka striimi oli about saman mittainen kuin tämä. Nyt meni taas 4 tunnissa about peli läpi. Wow, tuu fysiikat. Playing it safe. Complete the game on easy. Apua, Steam, no. Mitä nää? Toi on varmaan, että complete the game on fucking... Bla bla bla. Normalilla. Niistä oli varmaan ending ykkönen. Took you guys so long.
You made it. I'm glad. Did I? Clap. They say that when one door closes, another opens. Well, the door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Me and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. No, näin. Hyvä, tässä nyt vielä vähän vajaa viikko siihen vitun resikasiin. Kerkesin jo kahden striimin, se ei ollut niin kauhean paha homma. Ketäs siellä on vielä paikalla? Mulla on vitun kuuma. Mä otan parveke kohta, kun tän striimin saan tästä done. Jees. Mä ootin, että mulla olisi mennyt enemmän näitä vitun striimejä tähän näin, koska tota... Mä ootin, että tää tokapuolisko olisi ollut niinku... Mulla olisi mennyt hitaammin, mut meni about saman verran kuin sinne kanssa. Onko siellä ketään? Näkyy 7 katsojaa, mut kukaan ei vasta. Mitä tää hiljaiselta tää biisi? Vähän koittaa ehkä nostaa sitä. Ilman, no, mä en pysty sillä fiksusti nostamaan sitä, mutta... Nyt ainakin muistaa about tämän storyn. Mä en tiedä kuinka paljon tämä on niin kuin, muuta kuin sen, että Ethan ja Mia on siinä kasissa, mutta tota, niin kuin, puhutaan tästä storysta sitten siinä kasissa. Ainakin tota, nyt taas oppi tuntemaan Ethanin uusiksi periaatteessa, tietää minkälainen se on hahmona ja niin poispäin. Kello on melkein 4. Jesus Christ, onko siellä ketään sereillä? Yksi juttelu täällä. En nyt DLC:tä muuten pelannut. Euro on vielä ehkä paikalla. Varmaan tässä teen kyllä striimin ennen sitä resikasia ihan vaan testatakseni sitä vitun tätä. Jos mä haluan koittaa sitä setuppia, että mä saan striimattua 60 fps, mä testaan sitä pleikkarin omaa sydämiä. Joten mun tässä setuppaa se vaan valmiiksi, mä ehkä striimaan, mikähän on sellainen hyvä. Mitä näyttäisi? God of Waria ehkä voisin vähän näyttää. Demon's Soulsia. Jotain sellaista, mikä niinku, mä haluan katsoa, minkä laatusta se on, ja saanko mä siihen 60 fps striimattua sitä kautta. Kun mä pelaan sen resikasin, koska mä haluan mielellään sen parhaimpana laatun, eikä tulla toi ruutu vilkkuu vähän väliä ja... Niin poispäin. Siihen mä saan sitten vaan alertteja, enkä noita tota, näitä tekstejä, mitkä tässä nyt on. Niitä ei saa näkyviin. Mun tänne katsoa sitä muualta, jos joku followaa tai muuta. Ja nyt digi ei ole paikalla, ehkä se on nukkumassa.
Onko mun mikki muuten liian lähellä paukkuukseen? Onko se liian kovalla? Siirretään vähän kauemmaksi. Nojaan tähän pöytään. Niin. Mutta tämän kanssa noin saadaan varmaan kuntoon, jos mä jossain vaiheessa käytän taas noita ihmeen resub-juttuja. Mutta jos mä käytän sitä suoraan pleikkarin omaa, niin sit niitä ei tarvi. Ja muistin oikein, että se kaivos ei ollut kauhean pitkä. Nyt tää pitäisi vaan platinoida sitten. Madhousella voi olla aika mielenkiintoista ne mitun fat jumpit. Homma vaan kunnon mitun Infinite Launcherit ja kaikki. Jackin ääninäyttelijän nimi oli Jack. Nice. Onks täällä tuttuja ääniä? Chris Redfield, David Vaughn. Sen ei ole kyllä se sama. Mikä aina. En tunnista näitä japanilaisikaan nimiä. Sitten Chris Redfield, se on ollut 5 eri ääntä. What the fuck? Jokaisen sana on äännetellyt eri heppu. Periaatteessa mä tässä kerkeisin varmaan vetää Resi 2 ja 3 vielä ennen kuin tota kassia striimissä läpi. Ne ei ole pitkiä pelejä. Katsotaan. Oho, voisin katsoa vielä tässä lopuksi, tässä striimin lopuksi, että mitä troppuja mut jäi puuttumaan. Veikkaan ne kanssa näyttää, että monta filee ja poplehdiä multa jäi puuttuu. Kiinnostaisi vaan tietää, että niin kuin, pitääks mun ne kuitenkin nyt aina sitten kerätä uudestaan vai mikä homma vai pystynkö mä nyt esim. Tallentaaks ne fileet, mihin mä koskien, että mun edes löytää vaan ne puuttuvat, että se troppy poppaa. Koska sellaisen esim. Toimii Resi 2 ja 3, sitten pystyy vaan menee sinne, ja jos mulla tuttuu esim. Yksi file, mä löydän sen, se on ding siinä, achievement done. Popleheaditkin pitäisi varmaan olla sellaiset, ne ei respawni. Niin. Ja antikoinit pitäisi löytää kaikki. Mä en muista yhtään kuinka pitkä nämä tekstit on, käymme uskalla skipata. Onko se loppujen väliä? Voiko näitä skipata? Jerry Chen. Mitä katsoa, saanko mä esim. Tuon Stream-elementsin vai Streamlabsin puhelimeen, että jos tulee joku ilmoitus followista tai tällaista, että mä saisin sen esim. Puhelimeen, jos mä striimaan tossa. Koska sit mä pystyisin kanssa olemaan tuossa sohvalla pelaamassa, mä oon lähempänä ruutua, se ruutu ei pitäisi vilkkua, sen pitäisi olla 60 fps, kun se tulee suoraan pleikalta. Mä en vaan tiedä, miltä se hoodi näyttää, että saako sen sellainen, että se on fullscreen, vai tuleeko sinne sivuille palkit tai mitä tällaista, kun pleikkarilta striimaa, mutta... Pitää testailla mennestä resikasia. Kumpi tyyli on parempi? Istuinko mä tässä penkissä ja katson tonne, vai onko mä tuossa sohvalla ja pelaan siitä? Tarvin mielipiteitä ihmisiltä sitten siinä. Kyllähän tää tälleenkin meni. Haittaisiko esim. Jos seurannut oot vielä siellä, niin toi vilkkuminen kuinka paljon, että oliko se häiritsevää? Ja Digi tuli paikalle, terve. Lol. Mä just äsken tässä puhun, että Digi ei muuten näkynyt tänään vielä, että missähän se on. Onks Digi tässä sama kuin Resi 2 niissä? Että tämä. Jos mä otan poplehdejä tai filejä tai näitä, no niitä kahta just, niin ne säilyy sitten ensi pelikertaa kanssa, että mun ei tarvitse niitä kertaa enää uudestaan. Ei oikeastaan haitanut hyvä. Muistaa vaihanta, että koska Resi 2 ja 3 oli ainakin se, että sä pystyt vaan käydä hakemaan ne sulta, mitkä sulta puuttu. Ne fileet ja sä sitten poppas. Montako on mut puuttu? Näkyykö se tossa lopussa?
Ja siellä jossain statsit näkyy. Uhuhu. Mun mielestä aika hyvin kolusin kuitenkin, niin... Pausessa jo statsit, okei, selvä. No. Kai ne tulti jostain menustakin näkyy. Meinasin, että me taas ennen sitä kasia, niin testaan tota, sillä pleikkarin omalla striimijutulla kanssa striimin. Että miltä se tuntuu, jos mä oon tossa sohvalla ja teen setupin siihen. Että onko se parempi, että saan striimattua ehkä sen 60 fps siltä, sitä kautta sitten kanssa, jos se haluaa antaa sen 60. Että kumpi on parempi, istuinko mä tässä, kun mä pelaan sitä resikassia, vai istuinko mä sohvalla? Jos mä istun sohvalla, niin näitä ei saa tota, näkyviä näitä juttuja, mutta ei se nyt haittaa. Mä alertit ei näy. Mun pitäisi sitten katsoa jostain muualta. Vittu, kun on kuuma. Voisin vähän avaa parveketta tässä välissä, kun nää pyörii. Nyt vähän auttaisi. Persi on ollut penkissä tässä hetki. No, tämä loppuukin ihan kohta. Very good, very good, very good. Näkyy statsit. Kuolemia 15 000. Oho. Yllätin, että sain tän jopa kahdessa striimistä. Mitä nyt oikein laskin, niin about 8 tuntia meni. Siitä sitten tietenkin miinus nämä afkit, jos mä kävin vessassa tai hakemassa juotavaa tai tälleen näin. Niin paha. 2-4 tunnin striimi. Mä olin ihan valmis, että mä tänään pelaan sen 7 tuntia, että mä saan tän läpi, mutta lolla. Ainakin vaan 4. Se laivaosuus meni yllättävän nopeasti. Mä en odottanut sitä yhtään. Ja onneksi se kaivos sitten oli kans nopea. Eniten kuolemi tuli varmaan sille vitun vikalle checkfightille. Mitkä tekstit nää nyt on? Yes. Entäs oli vielä joku after credits? Tästä ei se vaan soi. 7 tuntia 19 minuuttia, okei. Okay. Restarts 8, eli 83. Kaksi vitun nukkeja jäi puuttumaan. 4 kolikkoa, 2 filee. Lol. 2 nukkeja, 2 filee. Ei pitäisi olla paha löytää. Mietinkin, että aika semi hyvin. Kolu sinne. Steroideja 3. Muntahan niitä on yhteensä. 4 ehkä, en tiedä. Ilmeisyys 41, tempoksi on pelkäs 1. Joo. Good. Weapon Alberti, Madhouse. Secret of Defense. Oh! Aha, okei. Okay. Selvä. Okei. Okay.